Ajattelin, että olet nälkäinen. Olen pahoillani, poika. Sinun pitää vain vähän ryhdistäytyä. Mua aina syytetään kaikesta. Joskus on hankalaa olla osa yhteisöä. Pitää noudattaa tiettyjä sääntöjä. Mut mä haluun olla villi ja vapaa, niinku oikee koira. Poika, maailma on täynnä vaaroja. Täällä sinulla on perhe, joka rakastaa sinua. Niin kauan kun tee mitä käsket. Isä, musta tuntuu, että mä en kuulu tänne. Eikö susta ikinä tuntunut siltä? Olin juuri samanlainen sinun iässäsi. Et oo koskaan ollut niin kuin mä. Oot ollut sylihaava koko ikäs. Mistä säkin tiedät? Kuule, tiedän aika paljon. Pepi, yritän vain suojella sinua. Kahleiden avulla vai? On olemassa sääntöjä. Jankutatte aina niistä typeristä säännöistä. Älä tee sitä, älä tee tätä. Mitä hyötyä on hampaista ja kynsistä, jos ei niitä voi käyttää? Lopeta ulvontaa! Ei voi mitään, isä. Kulkukoirat ulvovat kuuta. Tässä perheessä ei kulkukoiria suvaita. En ehkä halua kuulua tähän perheeseen. Pidit siitä tai et, kuulut siihen silti. Ja jollet pian opit tavoille, voit joutua viettämään täällä jokaisen yön.